Tervetuloa Suomen sijoittajakansa ja miksei kaikki muutkin kuuntelijat jälleen kerran uuden pariin. Ja täällä meidän Antiloopin Siltasarkympin podcast-studiossa tuttuun tapaan höpisee meikeläinen eli Kevin Van Dessen. Tervetuloa munkin puolesta. Tässä vieressä istuu Teemu lila. Ja pöydän toisella puolella ö, on sijoituskästin nuorin vieras ikinä, nuori menestyjä, Onni Vainion pää, eli Leisidin perustaja yrittää. Tervetuloa sijoituskästiin. Kiitos paljon. Tervetuloa Onni oikeasti tosi lämpimästi muunkin puolesta. Tämä on ihan huikea. Nuorin sijoituskästi vieras ikinä. Miltä tällainen titteli maistuu? No tämä on hieno titteli, että tuota, pääsee olemaan nuori, nuori, henkilö, ketä täällä on pääs olemaan. Ja, ja tuota, tästä tästä mennään eteenpäin. Saadaan varmaan paljon nuoria kuuntelijoita tälle. Ja, Toivottavasti. Toivottavasti. ja, mennään sille eteenpäin. Kyllä mä uskon. Tämä on sun ensimmäinen podcast haaste. Joo, tämä on mun ensimmäinen podcast haaste. Vähän kuumattaa, mutta <laughs> eh, ehkä niistä se, al, se alkaa pikkuhiljaa tästä lut, lutviutua. Mutta eikö se ole hyvä? Se on niinku helpompi sen, kun se myöntää nyt, niin sit ei kukaan Kuulija ei oota ekalt podcast haastattelulta silleen mitään, että kaikki ymmärtää, että on nuori, ja sitten kun se vielä myöntää sen jännityksen, niin nyt se on sitten helpompi lähteä liikkeelle. Joo, totta kai, totta kai. Joo. Hei, meillä on kaksi lämpäkysymystä ennen kuin mennään sun tarinaan vähän tiukemmin kiinni, ja eka on tällainen, että sä tosiaan oot perustanut Leisedin, sulla on huppari päällä siinä, oman oma firman huppari, mageen huppari, ja teillä on just tämä, niinku, sä voit sanoa virallisen termin, timant – Joo, se on tälle. rhinestone. Rainstone Rhinestone-kuvia. Yeah. Niin mistä idea just tämän tyyppiseen settiin? Toi on, musta tuntuu, että aika uniikki Suomessa. Öö, – Se ei varsinaisesti ole uniikki Suomessa. Sitä ennen kuin mä lähdin perustaa tästä, niin sitä tehtiin tosi paljon öö, muutaman brändi osalta. Ja just ehkä suuri inspiraatio mulla on tullut tota, Miki Seintilt, mikä on ehkä nykyään lopettanut jopa. Öö, se on siis tämmöinen... Öö, kans tuottanut tämmöisiä samanlaisia Rhinestone-vaatteita. Ja tota, niiltä, niiltä, mä oon saanut inspiroitua ö, tehdä tämmöistä kaksiväristä Rhinestone-kuviota, mikä ehkä mun mielestä sitten kuitenkin erottuu. Mutta Suomessa on nyt lisääntynyt tosi paljon, paljon näitä, että silloin kun mä aloitin, niin silloin ei ollut niin paljon. Mm. Ja tota, mutta Euroopassa muun muassa, niin öö, nämä on tosi paljon uniikimpia kuin Suomessa, koska Suomessa on niin monta brändiä, mitkä tuottaa näitä. Vaikka hmm. aattelis, että Euroopassa on tosi paljon, mutta ei ole. Et, okay. et, Tämä on ehkä Euroopassa jopa uniikimpia kuin Suomessa. Okay. Tämä se on minusta on... itse mielenkiintoista, että, että musta tuntuu, että se tyyli, mikä nykyään niin kuin ehkä silleen justiisa, meitä vähän nuoremmin. yleensä me ollaan aina nuoria ja sitten haastateltavaa vain vanhempi, nyt se on toisinpäin että sitten tällä 19-vuotiaiden keskuudessa, niin se tyyli, mikä oli meillä silleen muodissa joskus ehkä 2000-2010-luvulla, musta tuntuu, että se on tullut back muotiin. Tiedätkö kaikki no, graffitit ja kaikki pääkallokuviot ja kaikki, se oli 2020-luvun, ei ku 2010-luvun loppupuolella se oli tosi out, mutta onko se nyt niinku se juttu, mitä kaikki haluaa pitää? Joo, siis kyllähän nuo vanhat trendit tulee tosi usein takaisin, että et ne ei niinku jää, jää sitten niinku pois. Et mullekin sanottiin tosi paljon silloin, kun mä aloin tekemään näitä, että et joo, että se rhinestone-trendi on mennyt jo ja ö, sä et voi enää saada myytyä ja ja kaikkea tuommoista. Mutta sitten loppujen lopuksi, kun sä vaan teet sitä ja teet sen paremmin kuin kaikki muut, niin, tota, niin kyllä se trendi tulee sitten takaisin et sitä trendiä ei kannata silleen stressata, että et, et mikä on vaikka joskus ollut trendissä, niin ei olisi tulevaisuudessa trendissä. Mm. kyllä kyl se tulee aina takas. Ja en tiedä miksi, mutta se tulee, aina tulee takas. Joo, ja onhan noin törkeä, törkeä makeit, noi, noi huppar, mikä sulki on päällä. Kiitos. Siis me ajateltiin, kun sä oot tämmöisen trendikkään muotibrändin perustaja, Joo. ja, me ollaan tämmöisiä enemmän epätrendikkäitä <laughs> talousaiheisen podcastin perustajia, niin Arvioi niinku ja mun tyyli. Eihän meillä edes ole tyyliä. No ei olekaan, mutta jos sä niin mietit nyt, että mitä meillä on päällä, niin miten sä arvioisit meidän tyyliä? Mun mielestä toi on niinku, mä, mä itse tykkään tommosesta niinku vähän, vähän tommosesta kliinimmästä, että siinä ei ole paljon niinku logoja tolleen, että teilläkin on pienet logot sivussa. Että mun mielestä tommonen, tommonen, tyyli on aika, <laughs> aika hyvä. Että mä itsekin tykkään ostaa esimerkiksi Charast paljon vaatteet, ö, niin ne on vähän saman tyylisiä, että et, tota, toi tyyli, nimi on tyyli Old Money. Että okay. et se on niinku semmoista. Old mm, Money. voitte, niin. <laughs> tota, voitte voit etsiä netistä joskus, kun jaksitte, mutta tota, siellä on just, just ton tyylistä. Ja ne on, ne on, se on kanssa tulossa trendiin nyt, että okay. et se on ihan oh. trendi alussa menossa ylöspäin. Okay. Tule, tulevaisuudessa tullaan näkemään tosi paljon tommosia. Tämä oli, oli ylläri, että niin kuin, me ollaan itse asiassa jopa niin aallon <laughs> harjalla. Että, <laughs> ihan siis tarkoituksellahan tämä on tehty. Että kyllä mä nyt totta kai Old Money mä esille, Niin, ehdottomasti. Niin, niin. Mutta mikä toi, mistä tulee Old Mani? vanha raha. Se niin. kuulostaa siltä, että on kuin niinku vanhojen korporaation juurien, tällaisten niin kuin pörssihaiden. Niin kuin, tuleeko se jostain sieltä vai onko se joku ihan muu? Siis ää, lähtökohtaisesti tulee, mitä mä oon ymmärtän, että se tulee niin kuin bisnesmiehiltä, rikkaat bisnesmiehiltä, mm. ketkä on mm. vaikka Monakos, jolla jahdilla, ja just niinku veneily ehkä kuuluu siihen Oldmanin kulttuuriin, että mä oon nähnyt Oldmanin brändejä mainosta, just veneilyllä ja tällä. Öö, niin just <coughs> se, se just sille, et, et on just silleen, että kun kun on, mitenköhän mä se selittäisin, tota, vaikea, niin, mutta se, just semmoisia niin semmoinen vähän kypsempi tyyli, vähän semmoinen, niinku, joka on semmoinen tyylikkään varallisuuden näyttäminen. Joo, just semmoista. <laughs> Me ei ainakaan mitään, että varallisuutta <laughs> näytetä kellekään. Me mutta joo, se on ryhmä Ei, ei mutta just, just silleen, että et tota, näyttää, näyttää niinku kliiniltä, näyttää sille ns. rikkaalta näyttää. Mm. Ö, ja just, just kaikki veneilyjuttu liittyy siihen ja tälleen, okay. koska veneily pidetään sille rikkaille. Niin kuin harrastuksen ehkä. No tai suomen ruotsalaista, niin, Tulee kulkee käsi kädessä. Nimenomaan. Voidaan, voidaan, nyt hyppää näistä, meillä oli siis vaan pari lämpää, mutta tähän niinku itse pihviin ja, ja sehän on ihan huikeaa, että sä oot nyt näin, näin nuorena, sanot 19-vuotias, niin sä oot perustanut Laserin, mutta eikö ollut silleen, että sä olit kokeillut vähän erilaisia yrityksiä ennen tätä, niin mitä kaikkea sä oot duunailla? Joo, mä olin kokeillut vähän erilaisia juttui, tota, mulla oli ihan alkuun, mulla oli semmoinen kellokauppa Suomessa, että me myytiin öö, kelloja niin dropshippaus tyylillä Kiinasta. Tota, ei hirveän hyvä laatu, siihen myytiin niitä tosi halvalla. Minkä ikäinen oli tällä? Öö, 16. Shit. Mitä öö. mä teen 16? <coughs> <vaan> niin. <coughs> siis mä luulin, että tulee jääkiekkoammattilainen ja mä en tiedä mistään mitään. <coughs> toi on, kun... toi on iso hatunosta. <coughs> Kiitos, mutta tota, se, se tyyli alkoi just koronavuonna, niin tota, mä olin himassa, mä mietin, että mitä mun pitäisi tehdä. Mä, mä tyyliin, että varmaan sama juttu, motivaatio tulee kaikille junnoille, mä sellaisia jotain TikTokia, sieltä tulee jotain videoita, että joo, vitsi, vitsi mä oon tehnyt miljoonia tälleen. Sitten mä mietin, että, että miksi mä itse voisin tehdä tolleen. Mä luulen, että se on tosi helppoa, mä lähden, tiedät, että sä rakentaa sitä. Öö, <coughs> mutta pelkästään se nettisivujen teko silloin, niin... Mä en siis saanut tehty hirveän hyvin nettisivuja, mutta ihan ok kuitenkin. Mutta pelkästään nettisivut veivät multa ehkä niin kuin, joku kolme kuukautta aikaa, että mä sain niistä sen näköiset, että kukaan ei edes uskaltaisi ostaa sieltä, okay. että koska se niin kuin luukki on kuitenkin tosi tärkeä. Öö, mun mielestä siinä nettisivussa tosi riippuu toki, toki ostajasta, että kuka sen ostaa, mutta pelkästään se oli tosi vaikea, että markkinointi 16-vuotiaana ei mitään haju se tehdä. Siihen niin kuin hävittiin paljon rahaa, sitä ei osattu ollenkaan, ja muutenkin mä sanoin, että 16-vuotiaana ennen kuin, ennen kuin lähtisi niin kuin yrittämään, niin öö, pitäisi niin kuin eka puhua ihmisten kanssa, ketkä on tehnyt niitä asioita. Mm. Että niin voisi oppia niiltä, eikä välttämättä häviäisi niin paljon aikaa ja rahaa, mitä mä esim. hävisin silloin. Mutta totta kai mä opin siitä, kun mä hävisin, hävisin rahaa ja epäonnistuin ja kaikkea muuta. Niin, o oliko sulla jotain esikuvia, sellaisia tiettyjä henkilöitä, ketä sä jollain tasolla kuitenkin seurasit, tai että miten sä oot päässyt tähän mukaan, sä mainitsit on TikTokin ja sellainen, että sä oot niin jotain kautta innostunut, mutta toi kuulostaa sellaiselta, siis jos mä mietin itseäni 16-vuotiaana, niin kyllä mä olisin tarttanut oikeasti jonkun niin kuin, tavallaan läheisen sanoa, että tälleen voi tehdä, että mä olisin tavallaan oikeasti lähtenyt ja uskaltanut nimenomaan lähteä. Joo, no siis mun iskä on ollut aina yrittäjä ja me puhuttu tosi avaimesti kaikesta niinku yrittäjyydestä ja mitä siihen kuuluu ja öö, niin se auttoi mua siinä tosi paljon, että et mä sain siltä ehkä jotain vinkkejä, että mitä jotain kannattaa tehdä. Öö, ja sitten just netistä mä sellasin tosi paljon itse, että et, tota, et, mitä kannattaa tehdä, milloin kannattaa tehdä, ehkä et, öö, millä tavalla ja muutenkin niinku mä sellasin tosi paljon nettiä, että et mä sain opittua niitä asioita. Mm. Joo. Miten tota, mistä on niinku intohimo on tullut yrittämisessä. 16-vuotiaan kerran lähti duunat tätä ja niin kun se selkeästi epäonnistui, mutta sitten se tavallaan nousit ja yritit uudestaan niin ja nyt sulla menee tosi hyvin. Niin miten se, mistä se palo kumpua yrittämiseen? Mikä siinä on mageet? Öö, tuota, mä, mä, korjaan sua vielä kerran. Se öö, kellokauppa ei ollut ainoa, mitä mä tein. Öö, okay. tein sen lisäksi, öö, mä tein ropsippausta. Öö, mä kokeilin Jenkkejä ja Britanniaa. Mä kokeilin vähän erilaisilla tuotteilla, mitkä ikin toimii. Semmoisia niin testikauppoja, missä testattiin kaikki mahdollisia tuotteita, kaikkea outoa, mitä ihmiset saattaisi ostaa. Öm, mulla on nyt heittää esimerkiksi vaikka joku, tiedätkö, joku semmoinen, mitä myytiin, semmoinen shorts-juttu, mikä niinku, ö, menee jonnekin tänne asti. <laughs> ja sitten sillä tyyliin voi piilottaa mahaa ja tälleen. Et, et, se oli esimerkiksi semmoinen tosi outo tuote, mitä lähti lähdettiin myymään. Ja sitten siis semmoiset suorat mitkä menee korkealle. Joo, ja sitten se jotenkin maahan. Mä en tiedä, en okay, oliko se ite, äsken. No, kun se idea oli just se, että et piti, piti, etsiä sellaisia tuotteita, et mitä kukaan ei ole ikin nähnytkään. Sitten ne miettii, että et mikä ihme toi on. Mm. Sitten ne katsoo se niinku, videon, adsin, ja sitten ne miettii, että no joo, joo, mä en jaksa mennä ehkä salille, mä en jaksa niinku, tehdä mitään mun kunnon eteen, että miksi mä en ostaisi vaikka tommosia. Ja kun se pitää olla semmoinen heräteostos, että et tota, ja ainoastaan, tämä on vissi ihan tutkittu mutta ainoastaan 2 prosenttia ihmisistä on valmiit ostaa saman tien sen tuotteen. Että et tota, sun pitää osua oikeasti siihen kahteen prosenttiin, että sä saat sen oston niin, kuin, niin kuin herätelostoksena. Joo, eli tarkoitus on löytää tämmöisiä erikoisia tuotteita, joissa on ehkä jotain virallipotentiaalia, sitten, että se voisi lähteä oikeasti niin kuin isoksi homma. Kyllä. Ja mä vastaan nyt sulle tuohon toiseen kysymykseen. Oliko se, se oli tota... Mistä paloyrittämiseen on oikein? Paloyrittämiseen, joo. No tota, tää, tää liittyy kans ehkä vähän sosiaalisen mediaan, että et, sosiaalisessa mediassa, kun on paljon ihmisiä, ketkä on niin kuin ja tekee kaikkea niin kivaa, tekee kaikkea, niitä ei tarvitse olla yhdessä paikassa, niin mulla oli semmoinen palo, että mä haluan niin kuin sitten kun mä vaan täytän 18, niin mä haluaisin niin kuin matkustella ja kokea maailmaa, nähdä eri kulttuureja ja tälleen, niin mä haluaisin semmoisen työn, mikä ei niin kuin sido mua yhteen paikkaan, että et jos mä haluan vaikka huomen lähteä ulkomaille, niin, ja mulla olisi huomenna töitä, niin mun ei tarvitse että mua ei heittää pihalle mistään firmasta, vaan mm. koska mä teen sitä itse, mä pystyn tehdä sitä netissä, niin mä pystyn, vaikka, mä pystyn lähteä vaikka huomenna taimaan se. Totta kai mulla on se tilanne, että mä joudun niin kuin, shippailla vielä kaikki mun tuotteet, mutta jos, jos mulla olisi halu lähteä ulkomaille nyt vaikka kuukaudeksi, niin mä voisin palkkaa jonkun tai ulkoistaa sen äh, niin kuin, niin kuin shippauksen ja niin kuin kaikki tommoset jutut. Et mä voisin vaan mennä ulkomaille ja tehdä sitä sosiaalista mediaa sisällöksi, mutta idea oli just, just löytää joku tommonen tommone asia, ähm, mikä ei sijoa mua yhteen paikkaan. Joo, okay. on tosi magee tavoite. Kevin teki joskus tästä jonkun TikTokin, mä en muista sitä termiä. Nomad, mikä se oli? Aa, oh, niin totta siis. <laughs> Tyyli, di digital nomad on se termi, kun sä pystyt menemään mm. niinku, käytännössä tehdä työtä, missä haluat ympäri maailmaa niinku, verkossa. Niin, jo, se, on, se on semmoinen varmaan, mikä aika, mihin Digitalis aika moni pyrkii. Yeah. Mutta niin. tosi siis super niinku, pitkälle viety ajatuksia tavallaan, että ulkoistaminen on tullut siellä sun liiketoiminnassa ja muuta. että sä oot nyt siis, sä oot tehnyt yksin tuota bisnestä tähän asti käytännössä niin yksin. Sulla on ollut jotain apukäsiä, sen mä vähän, mutta me voidaan mennä tuohon Leisedin tarinaan ja. nyt syvemmin, niin miten kaikki oikein lähti? Ja... Öö, kaikki lähti. lähti, liikkeelle siitä, että et lähti just tutkimaan, että et onko vaatimarkkina millainen ja onko sille, onks sille kysyntä. Just vähän aikaisemmin käytiin sitä on trendikkyyt läpi jo, mutta tota, lähdettiin käymään sitä läpi ja sitten – se, että mun kaverit oli tilannut niin kuin aikaisemmilta niin suosituilta vaatemerkeiltä vaatteet, ja kun ne oli saanut niitä, niin ne oli ollut, A, ne oli ollut tosi laatusi, B, niissä oli kestänyt tosi kauan toimituksessa, C, jotkut ei ollut edes saanut niitä tuotteita, mitä ne oli tilannut, ö, mitäköhän muut, siinä oli vielä jotain huonoa, Sitten tyyli asiakaspalvelu ei niille, että et ne oli saattanut kolme kuukautta olla viesti siellä, ja Kuka ei ollut vastannut, niin ylipäätään tämmöisiä, niin, ja sitten oli vielä ö, neljäs pointti, että et, tuota, nettisivut, ne toimii semmoisen big cartelin kautta, mikä on siis semmoinen nettisivu, mikä antaa sun laittaa sinne vaan tuotteet ja niinku, ö, myydä niitä, ne ottaa jotain proikkaa välistä tai mä en tiedä oikein, mutta niinku se lähtökohta, mitä me ra lähdettiin ratkaisemaan, niin aah, me haluttiin, että meidän tuotteet on paljon parempi kuin kaikilla muilla, jotta me saadaan rakennettua semmoista pitkäaikaista brändiä, että se ei ole semmoinen kertaa ostaisi vaan, sitten me haluttiin nopeampi toimitus, koska jos sä venaat kolme kuukautta tuotetta, niin luultavasti sä et ole ostamassa uudestaan, koska sä tiedät, että, että se ei tunnu kivalt venaa niin kauan sitä tuotetta. Ja, ja tota, ton, tonkaan pitää, niinku, pitää niinku pystyä parantamaan tosta. Ja nykyään musta tuntuu, että moni brändi on parantanutkin siinä. Öö, sitten se sähköpostiuttu, niin tota, mä aloin itse hoitaa sitäkin. Mä yritin pitää huolen siitä, että öö, niin kuin vastausaikais, öö, maksimissaan pari päivää. Et, tota, nyt se on vähän venynyt. Nyt mä en enää pysty oikein pitää siinä, siitä kiinni, että mä joudun ehkä palkkaa siihen jonkun, jonkun tekeestä. Ja sitten tuota D, se niin jos te mietitte, no teille nyt on lapsi, mutta tota, jos te mietitte, että teidän lapsi tulisi kysyä teiltä, että joo hei, saanko mä ostaa, tai voitko ostaa mulle tommosen tommose hupparin, mm -hmm. ja se aikuinen, ketä on tottunut siihen normin nettisivu, niin se menee semmoiselle sivulle, missä ei lue mitään, ei lue mitään, tiedätkö sä, toimitusaikoja, mitään noit tiedätkö sä, te tiedätte, mitä on siellä alhaalla, kun te scrollatte ja painatte sieltä, Jep. niin ei lue mitään niitä, ei lue mitään siitä yrityksestä, kaikkea tuommoista, niin haluaisitteko te ostaa teidän lapselle semmoisen? Ei se vaikuttaisi vähän sketsillä. Niin, niin se just se, se on se pointti, että että moni aikuinen näkee nuo näkee tuotteet tosi semmoisin NS-kämmeinä, mm. että et ne ei välttämättä tuu ja tälleen. Ja sitten ku, sit, kun se on ostanut eka sen tuommoiselta nettisivulta, sitten se venää sitä kolme kuukautta, että kukaan ei vastaa viesteihin, niin totta kai se niinku, antaa semmoisen tosi huono kuvan, ne ei niinku, suosittele sitä. Mm. Ja kun me fiksattiin noin kaikki neljä hommaa ja alettiin perustaa tätä brändiä, niin me ollaan esimerkiksi yksi, yksi markkinoinnin, te varmaan tiedätte markkinoista enemmän kuin mä, mutta öö, niin öö, myyvin tapa on niinku word to mouth, että et niinku toinen, toinen, ihminen puhuu toiselle hyvää siitä brändistä, mm. Ö, niin se on tosi konversoivaa. Ja kaikki nämä brändit oli miss, niinku jättänyt sen huomioimatta, jolloin ne ei ollut saanut siitä yhtään niinku, öö, myyntiä. Ja kun me fiksottiin toi, niin me alettiin saamaan siitä myyntiä ja me ei tarvitse käyttää esimerkiksi niin paljon niinku nettimarkkinointia rahaa, koska meillä on niin, niin tiiätkö, hyvä palaute siitä tuossa oli tosi fiksu juttu ja silleen, että mä sanoisin, että sun nuoresti ja huolimatta, niin monella yrittäjällä on tuosta jutusta aika paljon opittavaa, että te tavallaan katoitte sitä markkinaa ja huomasitte sieltä selkeät puutteet, niin kuin sä mainitsit, niin toimitusaikoja ja huonoja laatuja ja asiakaspalvelun puutteita. Ja sitten te että no me voidaan tehdä paremmin, eli tavallaan te vastasitte sitten niin oikeaan tarpeeseen, joka siellä oli. Ja nyt teillähän menee ilmeisesti aika, aika hyvin, hyvin tällä hetkellä Joo, me menee ihan hyvin. No koko ajan me kasvetaan totta kai, että et, et ö, kävijämäärät, liikevaihto, kaikki nousee koko ajan. Ö, meillä on tältä vuodelta kokonaisliikevaihto, meillä on noin 200 000, mutta siitä on viimeiseltä kolmelta kuukaudelta on 120 000 ö, ja sitten paras kuukausi on 83 500 euroa. Eli, eli se on koko ajan nouseva. Meidän sivulla kävijämäärät nousee koko ajan, meidän seuraajamäärät ö, somessa nousee koko ajan, meidän katsojamäärät nousee koko ajan. Meillä on meillä nyt on, kaikki, kaikki kasvaa koko ajan ja mä uskon, että siihenkin vaikuttaa just se, että mitä enemmän ihmiset ostaa, niin sitä enemmän me saadaan sitä hyvää palautetta, ihmiset kertoo niin kuin muille ihmisille. Joo ja toi on tosi hyvä toi pitkäjänteinen ajattelu, että, ekanne, että sä isket niihin tarpeisiin, mitä aidosti on markkinalla ja se vaatii sen pitkäjänteisyyden, että se toimii. Ja Tämä on varmaan ollut se menestyksen salaisuus siellä. Mä haluaisin tietää kuitenkin sen, että miten tämä on nyt kun teillä menee siis tosi hyvin, eikö se ollut, että te, te, te 80 tonnia siis oli loppukuukaus, jos oli pari takaperi, niin millainen se matka on ollut tähän pisteeseen? Me puhuttiin jo tuossa, oliko se viikko vai puolitoista yeah. takaperi ennen kuin tulit tänne nyt nauhoituksiin, niin vähän sun taustoja käytiin läpi ja tsekkailtiin näitä numeroita yhdessä, niin minkälainen se tausta vielä kaikille kuuntelijoille on ollut, koska se ei ollut kuitenkaan mitään ruusuilla tanssimista, että siellä on oikeasti joutunut painaa hommi. Joo, siis tota, mehän tota, lähdettiin, lähdettiin luomaan tätä brändiä, niin aluksi meillä oli tosi vaikea löytää ketään, ketään niin kuin mukaan tähän, koska mä ajattelin, että, että paras tapa olisi niin kuin aloittaa tämä silleen, että Luodaan joku tiedätkö, arvonta, arvataan pari hupparia ja myydään loppuun sillä, että ostetaan, ostetaan joltain isolta tunnetulta somettajalta, vähän niin kuin social proofia ja tehdään siltä arvonta ja tälleen. Et, et se on tosi paljon näkyvyyttä, se myy heti loppuun, kaikki on hyvin, tosi helppoa, niin kuin varmaan tosi moni muukin nuori ajattelee, että vaatebrändin aloittaminen on tosi helppoa. Joo, ei mitään, mennään tekemään se. Mä, mä, en nyt varma, mä en saa hintoja ö, ihan suoraan kertoa ihan... Pelkästään näiden somettajien puolesta. Mutta tota, me maksettiin aika iso summa. Mä maksoin iso summa omasta lompakosta, että me saatiin tota arvonta pystyyn tämmöiselle kuin Markus Anttoon. Öö, mä en tiedä, että sitten. Yes. Joo, mutta kuitenkin maksettiin sille iso summa. Öö, saatiin arvonta pystyyn, käytiin kuvaa. Joo, se meni hyvin. Öö, me saatiin tosi paljon tractionia siitä. Saatiin likeä ja kaikki. Seurai, tuli tosi hyvin. Mutta sitten kun ihmisten piti laittaa rahapeliin, niin eipä myyty huppareita. Ja tässä pitää muistaa se, että meidän huppari maksaa tällä 60. Öö, myyti 9 hupparia, eli mitä se tekee joku öö, alle 600 euroa, 540. Joo, niin tota, joo, siitä jäätiin tosi paljon tappioille. Mä aloin miettiä jo, että et tota, onko tämä enää mahdollista. Kaikki, kun mulla ei ollut hirveän tukeva, että toi niin kuin ympäristö kaikki koko ajan sanoi, että että joo, että toi on mennyt trendistä pois ja tää ei, sä et vaan voi onnistua tosi tolleen, että et on tosi vaikea, että vaikea, pään, pään kannat jo pelkästään niin yrittää jatkaa tuossa tilanteessa. Joo, ei mitään. Aletaan jatkaa sitä sitten. Ö, mä postailin IGC vähän lisää, IG Storea kaikki. Ö, mä etin lisää influenssereja, mä sain, olisiko ollut noin kahdeksan tyyppiä öö, pitää vaatteet niin niiden IG Storeissa tälle Ö, iso kiitos kaikille niille, ketkä ovat olleet niin ihan alusta asti, tukemassa tukemas mua. Ja tota, sitten kun mä droppaan ö, tota toisen malliston, mikä on joku ehkä kolme kuukautta sen ekan jälkeen, niin tota, me saatiin yksi ostaja. Eli se huono aika paljon. <laughs> Joo. Okay. Totta kai se oli ymmärrettävää. Me ei käytetty siihen ö, mainostukseen yhtä paljon rahaa, mitä me käytettiin silloin, kun me otettiin niin kuin se somettaa siihen mukaan, koska se, se makso. Mutta tota, yksi huppari sen, sen avulla myynnillä, tai niinku y, yksi huppari myyty ilman kenenkään apua, niin se oli aika, aika paha paikka. Ja tälläkin meidän hupparit maksoi sen 60 pia, vaan, että et siitä tuli sitten 60 rahaa. Että et me tuossa tos vaiheessa, mä olin tosi, tosiaan niin loppu sen, sen suhteen, että et miten toi toi tuota, lähtisi toimeen. Ihan varmasti, että olette kuitenkin vähän niin kuin epäonnistunut pahasti jo kaksi kertaa tässä. Joo, kertaa. joo mä olin, mä, olin, epäonnistunut pari kertaa jo. Sitten mä miettiä, mä pidin tyyli hetken taukoa jopa ö, viikon kaksi. Mä olin miettinyt, et, että onko tämä oikeasti mahdollista, pitäisi mun keksiä taas jotain uutta. Mm. Sitten mä aloin huomaa TikTokia, että se alkoi blow upa, tota, kun siellä oli ennen tosi paljon, mä en tiedä, te ette ole varmaan ollut TikTokissa silloin, kun se ihan alkoi, tai se trendi alkoi. Ei, ole. Valitettavasti, joo. vitsi menisi paremmin, silloin. Meni no mut, tota, silloin oli tosi paljon pelkkiä tanssivideoita tolleen, hmm. että et siellä oli pelkästään yhdenlaista kontenttia, niin mä olin miettiä, että et et, et, et miksi me ei tehdä, te, että miksi yritykset voisi olla ihan yhtä lailla TikTokissa, koska öö, niin Kyllä, kyl siellä katsoo niin asiakkaita ja yrit, yrityksille on tarve TikTokissa, niin tota, mä aloin postailla TikTokkiin, mä postasin vähän mist, mistä sattuu, mä saatoin, saatoin myös tehdä jotain tanssivideoita ja tälleen, niin hupparit päällä. Et se ei todellakaan ollut mitenkään ammattimaista, mutta se auttoi siinä, että mä sain näkyvyyttä. Mun mielestä mä sain tuhat seuraajaa, olisiko mulla mennyt jopa kaksi kuukautta siinä, että et tota, et se oli kuitenkin silleen niin mutta mä sain tractionia tosi paljon aikaan, et, ei tuli sit niin mm. Mut, öö, ei tulisi sitäkin enemmän. joka tapauksessa mä olen postannut TikTokkeja paljon. Mä olen koko ajan parantunut siinä. Se, oli, se on mun mielestä ehkä ollut tärkein asia, että mä oon niin ollut, ollut tietysti, sen, sen, mm. sen, sen kanssa. Ihan lyhyt kysymys tähän väliin. Tosta, että kauan tästä siis on nyt, kun sä perustit ja sulla oli nämä kaksi epäonnistunutta droppia, niin kauan siitä? Meillä oli noin vuosi sitten. Oli epäonnistunut toinen et Nopeasti on kaikki käänteetkin mm. tapahtunut. Mikä sai sut sit niinku jaksaa, tai oliko se just nimenomaan TikTok, mikä tästä eteenpäin käänsi tämän En mä tiedä, oliko mulla ikinä silleen, mulla ei ikinä ollut sille jaksamisesta kiinni. Se on ehkä enemmän vaan siitä, että mitä mun täytyy tehdä. Et, et mä tiesin, että et tota, vaikka mä en jaksanut, niin kunhan mä vaan tiedät, sä jatkoin niinku niiden TikTokien postaamista, koska mä näin sen potentiaalin siinä, niin mä, mä en jaksanut, mutta mä, mä, silti tein sitä. Et ei, ei siinä ollut mitään niinku jaksamiskysymystä. se oli vaan niin semmoinen, että et se vaan piti tehdä. Et mm. tosi, tosi usein musta tuntui siltä, että et joo, mä en jaksa vaikka tänään tehdä TikTokia tai mitään, että mulla ei ole mitään ideaa. Mutta sitten siinä ei vaan auta mikään muu kuin vaan tehdä se, koska kukaan ei tee sitä sun puolesta niin, totta. hatun nosto. Ihan, ihan, loistava asenne. Ei itse asiassa, meidän pitää tässä kohtaa keskeyttää, koska meille tuli paketti. Aha. Öö, paketti. Kiitos, kiitos. Paketti verkkokaupalta. Öö, ja... Mitä millä ja tilasta? Mä, mä, tilasin tämän tunti sitten ja siis verkkokauppa, öö, kiitos sponsoroi tätä jaksoa, ja verkkokauppa halusi osoittaa, että kuinka nopeasti niille tulee Öö, paketteja nykyään, kun niitä tilaa. Eli toi oli tilattu Voltin kautta, niillä on semmoinen makea yhteistyö, että saa niinku okay. helsinki espoo seudulle Ja me tilattiin tämä alle tunti sitten, ja tämä tuli, ja tää on siis sulle onni. mä verkkokaupan henkilökunta <laughs> lähetetään sulle. Mä en yhtään tiedä, mitä täällä on, mutta sä voit avata ja tsiikaa, että mitä. Ne on vähän niin kuin sijoituskästiä verkiksi joululahja nyt Katotaan, sulle. Voidaan katsoa, että mä, siis, tänne mä, en siis oikeasti tiedä yhtään, mitä siellä... mitäköhän sieltä on tullut. Ne ei kertonut jos me saadaan ulos täältä. Siis pakko tähän väliin sanoa, että verkiksen niin kuin, mitä itse asioin ja kokenut, niin on aina niin kuin, palvelu se, kyllä se ihan tikissä. Valolampo. Aa, ah, siis Philip Hughes Smart. Ai vitsi, nää on ihan on. niin Tämä on Mä, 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 mä oon halunnut pitkään pitkä tommosia Mä, mä että mitä, mitä tolle niin voi tehdä kaikkea. siis Siinä on semmonen app, josta voit ajastaa sitä kaikkea. Ihan törkeen, törkeen, törkeen siistiä, mutta tota, tosiaan kiitos verkkokaupalle tästä hauskasta ylläristä Onnille. Ja muistakaa, siellä on ihan törkeä nopea toimitus jopa tunnissa, niin siis, nyt ehtii vielä tilata joululahjat e e e e e siellä. Mutta joo, kiitos Verkkikselle sponsoroinnista ja hän nappaa teille vielä viime hetken joululahjat tätä varten. Kiitos paljon. Tämä oli ihan upea lahja. Mä voin olettaa tätä, mutta tota, mulla on itse te teillekin... <coughs> ei ole ei <coughs> me <coughs> tiedetä, että tulee tämmöinen. Tota, mulla on teille, teillekin itse asiassa lahjat. Et, Oikein. Oi! Et, tota... Täällä on, täällä on, teille tämmöiset meidän uudet, uudet mallistot, mitkä tulee nyt, tulee nyt joulukuussa, joulukuussa tota myyntiin. Ja mulla on teille MK, että mä en tiedä, onko ne oikeat ajan. Jos ne ei ole oikeat, niin antakaa jollekin pois. Eli... Mä leikkaan niitä itse asiassa aika bueno. Nyt meillä on sit tyyliä, kun me sanotaan että me... Voiko laittaa nyt heti Voi, jaksoon he, me heittää tää nyt. Ja tässä välissä me vaihdetaan vaatteet, niin nähdään ja box tässä ollaan. Wow, movie <laughs> magic. Kiitos paljon, niin ne on törkeä siistit. Ei mitään, Joo, kiitos, teille. Nyt me ollaan katuuskottavia ja meidän se tyylipisteetkin nousee vähän. Käykää soppaamassa. Totta. ei välttämättä eh, ihan vaan siitä, että tulee jakso ulos 19. päivä, mutta joul... Ensi uudeksi vuodeksi tai ensi vuodeksi käykää shoppailemassa itsellenne joululla ja se on oikeasti tärkeä. Jep, mutta siis Minusta niin tuntuu, että osa ehkä, kun ne kuunteli tätä, niin, silmät pullistui, kun ne kuulee, että 19-vuotias, te teitte, oliko se nyt toissa kuussa, niin te teitte 83,5 tuhatta euroa liikevaihtoa. Joo. Niin mennään vähän, vähän syvemmin näihin lukuihin. Miten te olette päässyt näin kovin myyntilukemiin, jos kuukaudessa tehdään niin moni tuhansia euroja? Mikä on, onko sinulla joku niin kuin salaisuus tästä taustalla? Siinä ei ole silleen salaisuutta, että just ö, hyvä tuote auttaa totta kai. Mutta ö, myös markkinoinnilla on tosi kova niinku, vaatimus. Ja se, että tämmöisiin lukuihin pääsee, että parikymmenen, 30 tonniin pääsee pelkästään sillä, että myy niinku, näitä rainston juttuja. Mutta sitten kun me halutaan levelappaa niinku, just 80 000 euroa, niin ö, sillä niinku, tuotteella on myös väli. Et, et, tota, meillä oli esimerkiksi takki siinä, mikä oli niinku, semmoinen tosi, tosi hyvä. Se keräsi paljon tractionia, ö, sai paljon näyttökertoja just tälleen. Tämä traction-sana voisi vielä varmaan avata kaikille, että jos meinaa, onko, se meina, onko se joku niinku trafiikki, eli niinku liikenne vai mitä meinaa? Joo, se on niinku liikenne sun niinku nettikauppaan joo. käytännössä. Meinaa sitä ja ylipäätään someihin. Niin tota, tätä tuli tosi paljon ja sitten sen avulla me pystyttiin myydä enemmän just näitä ja meillä oli No totta kai ne takit, mitkä keräsivät sitä niin ne myi tosi hyvin. Ja ähm, se, jos mä haluaisin vielä paremman dropin, mikä, mitä ensi vuodelle mä oon suunnitellut kaikki valmiiksi, niin meidän pitää, meidän pitää, meillä on niinku, ne menee tuoteryhmittäin. Sulla pitää olla vähintään yksi semmoinen, mikä kerää tractionia. Sitten sulla pitää olla se tuote, mistä sut tunnistetaan. Eli meillä on vaikka nämä rhinestone-jutut. Sitten sulla pitää olla profit generation, eli niinku tuotteita, mitä sä voit myydä tosi isoilla niinku profiteilla. Et, mikä on esimerkiksi joku koru tai tommoinen niinku tuottaminen ei maksa paljon, mutta sen nähty arvo on tosi suuri. ja mm. sitten sulla pitää olla AOV, eli average order value, että kuinka paljon ihmiset käyttää sun ostokseen keskimäärin, niin niiden boost ei pitää ollakaan se jotain t ja tuommoista halvempaa lippistä, mitkä niinku boostaa sitä, sitä, tota, sitä niinku ostomäärää. Miten sä tiedät AOVn 19-vuotiaan? <laughs> se, tota, se, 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 tulee tuosta pikkuhiljaa. En, en mä tiennyt alun perin sitä, mm. mutta kun sitä opiskelee, että et mikä vaikka toimii, mitä sä pystyt parantamaan koko ajan, koska kuitenkin koko ajan halutaan parantaa asioita. Öö, se, musta tuntuu, että se jää tosi monelle ketä nuori vaikka menestyy, että kun ne on menestynyt vähän, niin tota, ne lopettaa että se, niin kehittämisen, ne, ne jää siihen paikalle, ne jää junnaan siihen paikalle, ne ei lähde vaikka miettiä, että joo, no joo, mä teen 30 tonni kuussa, että, että, se on niin vuodessa, vuodes 360 000, Ett, että tämä on tosi hyvä mulle, että, että mua ei kiinnosta, että, että, vaikka mä voisin tehdä vaikka enemmän, että tämä on tosi hyvä mulle, Mä jatkan tätä samaa rataa, mä postaan yhden TikTokin päivässä, yhden IG-postauksen öö, viikossa. Ja mä jatkan sitä samaa rataa, mutta mulla ei ole ikinä ollut se niinku, öö, NS-raha, niinku se kunnon motiva motivaatio, vaan mä haluan just rakentaa sitä brändiä siitä tästä vaatteesta ja mä haluan koko ajan parantaa sitä. Ja mä mietin, mä koko ajan, niin tää on tosi, tosi oudosti sanottu, mutta vaikka kun mä menen nukkumaan, niin mä koko ajan mietin, että mitä mä pystyn tietysti, parantaa jotain asiaa, millä on voisi niin lisätä sitä myyntiä ja mm. niin ylipäätään tolleen. Niin mä just mietin tuommoisia AOV-juttuja ja kaikkea muut vastaava tutkin niitä. Kyllä joka päivä nukkumaan vähän viisampana, <laughs> niin se on niin oikeasti menestyksen avain. Meneekö sinulla tällä hetkellä kaikki kaupaksi? Siis kaikki, mitä sä tavallaan, mikä se hieno termi oli, tai sä droppaat. Joo, droppa, droppat. öö, Mulle jäi viime mallistosta yksi l vihreä huppari. Et, et tota, kyllä, kyllä, ne aika hyvin menee, menee kaupaksi. Et, et tota, niitä itse asiassa, jos, jos te menette toriin, niin niitä huppareita myydään yli hinnalla. Ö, niin kuin mun tietäkseni ainakin housu ei saattaa myydä yli hinnalla. Ja se on just, mä en tiedä, Ostaako jopa jotkut niin sille ns. sijoitukseen niitä, että et ne myy sitten vaikka kuukauden päästä, koska nehän on semmoisia, että kun ne kerran tulee, niin ö, niitä ei niin kuin myydä koko ajan uudestaan. Et, tota, meillä on yksi mallista, mikä on tullut kaksi kertaa ja kaikki mm. muut on tullut ainoastaan kerran ja kun sä ostat kerran tommoisen, niin sitä ei ole tulossa enää, että et, tota, et sä niin kuin kuulut osaksi semmoista uniikkijuttua. Tämä niin, oli sille, mun mielestä tosi mielenkiintoista, kun mä Eep. mietin, että minkä takia se teidän liiketoimintamalli on se, että aina tehän teette sille, että te niin kuin, hypätätte jotain droppia, Joo. markkinoitte sitä vaikka sosiaalisessa mediassa, sitten droppaatte sen, sitten se myy toivottavasti loppuun, sitten siinä on ehkä jotain pientä taukoa, sitten tavallaan se sama sykli toistuu. Niin miksi te teette sen, sen sijaan, että teillä olisi vaan niin kuin, aina tavallaan niin vapaana olevia tuotteita ja siellä voisi aina olla trafiikkia ja ostoksia sen nettisivuilla? Tämä on itse asiassa mielenkiintoinen juttu. Tuota ihmisten psykologia toimii vähän sillä, että, että asioita, mitä ne ei niin kuin, saa, niin ne haluaa enemmän. Et, jos meillä on vaikka tuote, tuote, siellä kaupassa, ne on nähnyt sitä sosiaalisessa mediassa, ne miettii, että vitsi mä haluun, vitsi mä haluun, ne menee sinne kauppaan, ne huomaa, että se on sold out. ne ei saa sitä. Ja, niin se, se, saa niiden aivoissa ajattelemaan ne sille, että ne niin kuin, haluaa sitä vielä enemmän. Et, tota nyt voi miettiä äh, jossain muussakin maailmassa kuin pelkästään bisneksenä, että että öö, vaikka, vaikka jossain öö, suhdemaailmassa ja tälleen, mutta se nyt ei liity tähän, että öö, mitä, mitä niinku, äh, vähemmän sulla on mahdollisuutta saada jotain, niin sitä enemmän sä haluat sitä mm. lyhykäisyydessä, että et, sen, sen takia meidän dropit kestää pari päivää, koska ne myydään parissa päivässä loppuun sen takia, että ihmiset odottaa sitä ja ne haluaa sitä niin kovasti, koska niillä ei ole mahdollisuutta muuten saada sitä. Joo, super mielenkiintoinen. Eka niin kuin oma kommentti ja sitten kysymys tähän. Mulle tuli heti sellainen fiilis, kun sä sanoit toi, ja mä en itse asiassa muistanut, että sulla oli just tämä, että sä meet heti niin kuin seuraavia tuotteisia, ja yeah. jää uniikiksi ne vanhat mallistot. Niin mulle tuli heti sellainen fiilis, että ei vitsi, että mulla mä on 2023 niin joulukuun droppi, että tämä on ihan sairaan magea juttu. sitten sitä ei ole välttämättä myöhemmin enää saatavilla. Yeah. Sitten kysymys liittyy vähän niin kuin – samantyylinen niin kuin strateginen juttu, että pyrit sä pitämään ne sun kaikki dropit jotenkin rajattuina. Sulla on kysyntä ollut sen verran, että sä voisit varmaan niin kuin tiettyinä hetkinä samantien tuplaa tai triplaa sen niin varaston määrän, mutta onko sulla joku tietty step by step tyyppinen lähestymistapa, että pikkasen kerrallaan tai vaikka samankokoisia droppeja, että sä et lähde kasvattaa sitä silleen, että sulla käviskin niin, että tuotteet on ihan sikana ylimäärin, joka sitten taas saattaa näyttää niin kuin esimerkiksi siltä, että kuka ei halua ostaa niitä. Joo, me halutaan näyttää semmoista just vähän vahvuutta siinä, että, että me ei välttämättä dropata niin paljon niitä vaatteita, mitä me voitaisiin myydä, koska me halutaan aina, että niin kuin ihmiset, vaikka niin kuin ketkä on halunnut niitä, niin ei välttämättä saa niitä, jotta niillä pysyy just semmoinen niin kuin fiilis, että, että joo, että mun pitää olla vaikka nopeampi ensi kerralla ja tälleen. Että, tota, joo. Ei, ei. Kaikessa yksinkertaisuudessa ja kauneudessa on se strategia. Onko tämä yleensä vain mutulla vai onko sulla joku tietty matikka, että nyt kun kysyntä kuitenkin toivotaan, että laserin kohdalla kasvaa tosi paljon, yeah. niin sä et varmaan niin kuin jätä sitä siihen samalle tasolle, vaan kyllähän ne varmaan pikkuhiljaa kysynnän kasvaessa myös ne dropit jonkun verran kasvaa, niin onko sulla tähän jotain tiettyä, että ne kasvaa vaikka 10 prosenttia, tai lasket sä sitä mitenkään, että paljon sä kehtaat heittää enemmän kuin edellisessä? Me, meillä on itse asiassa mutu, mutu mennyt nyt, mutta tuo hyvä pointti, että sitä voisi lähteä äh, niinku että vaikka määrä mukaan, että ö, prosentuaalisesti, jos, jos on vaikka mitä, mitä meillä on nyt yhteensä joku ö, päälle 100 000 seuraajaa kai someissa yhteensä, niin miettii sillä, että et mitä miten pystyttäisiin nyt myydä ja kertoistaan vähän sen niin seuraajan mukaan, koska hmm. se on kuitenkin, niinku, ö, ne, ne kuitenkin vähän rinnastaa siihen myyntiin, että sä voit vähän miettiä sillä, että et paljon jollain seuraajia niin paljon se myy. Tämä on kiinnostava pureutua tuohon teidän strategiaan. Mä ajattelin kysyä vähän hinnoittelusta. Paljon niin kuin esimerkiksi te pyydätte tällaisesta hupparista tällä hetkellä? Me pyydetään hupparista 100 euroa, joka on tosi paljon ja moni miettii, että se on tosi paljon, mutta se asia, minkä takia se on niin kuin silti hyvä ostos mun mielestä ja niin kuin ihan muidenkin mielestä on just se, että, että aa, se on todella, niin kuin, niin kuin, teillä on nyt ne päällä, te voitte, te voitte sanoa ihan, jos te eri mieltä, mutta mun mielestä se on tosi hyvän tuntuneen ja niin lämmiä ja paksoinen tälleen, mm. että niin hyvä materiaali ja sitten toinen on just toi design, mikä on. Ja sitten kolmas ehkä tärkein, mitä moni ei mieti, niin koska nämä on niin, tiedätkö, niin kuin ja niin kuin näitä on niin harvinaisia käytännössä, jos voisi sanoa, niin jos, jos tiedätkö, vaikka puolen vuoden päästä ö, sä tarvit rahaa ja sä oot ostanut puoli sitten huppari, mm. niin sä voit kuitenkin myydä sen about samoin hinnoin, sä voit myydä sen 80, milloin siitä sun satasi hupparista sä jäät oikeasti niin kuin vaan 20 euroa miinukselle, kun sä oot sitä kuusi kuukautta versus se, että sä käyt ostaa sieltä vaikka Stockmannilta jonkun Tommy Hilfigerin huppari öö, satasel, niin kuuden kuukauden päästä paljon, paljon niillä -arvoa, arvoa, kun niitä voi jengi ostaa koko ajan lisää ja lisää, mm. niin totta kai se niin kuin tippuu sen niiden arvo, että niiden arvo on ehkä parikymppiä sit kuuden kuukauden päästä. Oletteko te miettinyt sellaista, että sen sijaan, niin kuin tossa Teemu kysyi, että te nostatte sen dropin, dropissa myytävien tuotteiden vaan kuppareiden volyymiä pikkuhiljaa, niin sen sijaan se volyymi pysyy samana, mutta te nostaisitte hintaa. Eli esimerkiksi mitä jos tämä huppari maksaisi 150 euroa, yhtäkkiä 50 prosenttia lisää liikevaihtoa huppareista. Joo, mä, mä en välttämättä halua lähteä tolle linjalle, koska mä en kuitenkaan halua, niin kuin, ö, 100 euroa on jo tosi paljon tämän hetken markkinassa. Kaikkien ihmisten ostovoima on tippunut niin inflaation takia, palkat ei se Palkat nousee 2 prosssa, inflaatio oli viime vuonna, oliko 7 prosssa, te varmaan tiedätte paremmin, mutta kuitenkin niin ihmisillä jää koko ajan vähemmän rahaa käteen, käteen tota, mitä ne voi käyttää ja mistä ne eka, eka tota, purkaista niin niiden rahan käyttö on, on, just tämmöiset asiat. Niin mä en lähtisi 150 tai täs, tällä hetkellä tuntuu, että en lähtisi 150, koska se on tosi vaikea myydä tuotet, mikä on niinku tupla hinta verrattuna, mitä vaikka jostain muualta saa, vaikka siinä on se niinku riiseli juttu, että sä voit myydä sen parin kuukauden päästä saman hinnan. Mm. Et tota, et mun mielestä volyymin kasvattaminen ja sillä volyymin kasvattamisella me saadaan jostain enemmän sitä virtual saadaan enemmän ihmisiä käyttää tätä brändiä, niin tota. Mä en hae mitään NSLV kuitenkaan tällä, että et niihin on sitten ihan erilaiset markkinointistrategiat, ne ei mitenkään liity tähän Öm, Joo. ja musta tuntuu, että se on, se on paras, että volyymiä koko ajan kasvattaa. Sä totesit tuossa aikaisemmin, että teillähän ei ole niinku, työntekijöitä tai sillä, että sulla on jotain frendejä, ketkä ei saa, mutta että sä oot yksin tässä hommassa tällä hetkellä. Ja sitten kun me keskusteltiin tuossa niin aikaisemmin joku just viikko puolitoista taaksepäin, me esimerkiksi varmistettiin, että niin nämä on niin kuin legit yritys ja legit lukuja, koska nämä on usko, uskomattoman vaikuttavia, niin sä puhuit, että sä teet myös muita töitä. Että Ää... sä käyt niinku palkkatöissä, tekee kaikkea keikkahommaa, niin miksi ihmeessä sä ensinnäkin käytät sun aikaa palkkatöihin, jos sulla on näin menestyvä yritys, ja kun se tekee enemmän niin miksi sä olla palkkaa lisää porukkaa ja lähteä skaalasta ylöspäin? Joo, tämä on ollut tosi, tosi ihmeellinen. Ky, niin kun mä oon itsekin miettinyt tuota asiaa, mutta se miksi mä oon käynyt palkkatöissä, niin mä haluan pitää semmoisen rutiinin. Mä en halua, että, että tämä juttu nousee mun liikaa niin päähän. Et mä haluan niin pysyä siinä ns normaali ihmisen duunissa niin kauan, kuin mä vaan pystyn. Nyt alkaa olemaan vähän se hetki, että mulla ei aika riitä enää kaikkea, mutta öö, esim. mä oon tänä vuonna, mä oon ollut vielä vuoden alussa, mä oon ollut mäkkärissä töissä, mä oon ollut kaupassa töissä, mä oon ollut logistiikassa duunissa, öö, mitä kaikkea muut, mä oon tehnyt, mistä saan rahaa, mä oon flipannut sohvia öö, mun friendin kanssa, kaikkea, tietysti, kaikkea tollasta, niin tota, öö, mä oon halunnut pysyä niin niin mukaan siinä Niinku normi-ihmisen ehkä arjessa, että et mä, niinku, mä en niinku lähde keuliin, tai mun mielestä se, että se, et tota, nuori yrittää lähteä niinku keuliin, niin sit se on niinku nopein pudotus alas. Mm, se on hyvä tehdä monipuolisesti, se on sama urheilussa, kun aina nuorena me ollaan molemmat urheiltu, niin vanhemmat kannustanut siihen, että urheilkaa monipuolisesti nyt kun on tullut vähän vanhemmaksi, vaikka mä voi niin kovin vanhaksi sanoa, niin tavallaan se on ollut tosi tärkeää, että sä oot ollut sekä urheilussa että sitten niin koulun saralla tosi monipuolinen, tehnyt kaikkea testailut, ollut on tosi hyvä siis asenne tehdä noin. Tuosta herää kysymys mulle, että kun sä kuitenkin teet palkkatöitä, yeah. niin jos puhutaan palkoista ja toi 80 tonnia sehän oli se eli yeah. paljon yritys saa kaikista myynneistä yhteensä, niin haluaisitko vielä kertoa, että paljon sulle jää Leisedistä käteen ja otat se sitten sieltä niinku Leisedin kassasta itselle palkkaa tällä hetkellä ollenkaan? Se, että paljon meille jää käteen on verojen jälkeen noin 50 prosenttia. Tätä mä en ole ikinä avannut kellekään ja se syy, miksi mä en avaa jos Suomi on tosi niin kateellinen kansa, mutta ä, jos mä, sanoisin, että, jos mä vaan sanoisin, että, tota, että joo, mulle jää 50 prossaa, käteen verojen jälkeen, niin ihmiset ajattelisivat, joo, suoraan maata ne kaikki tilille ja tällä mm. Mutta koska se ei mene silleen, mä käytän kaiken, kaiken, rahan melkein niin kuin, tämän brändin rakentamisen ja niin parantelua ja kaikkea. Et mä oon ostanut, niin kuin jos kuukausitasolla ottaisi, ottais, niin mä oon ostanut 830 euroa, olisiko se noin kuukaudessa per niin tilille, että mä oon kerran ottanut kymppitonne ulos että onko se sitten joku 830 kuussa, about ehkä jotain tuommoista. Niin tota, joo, Ei, en, en, niinku, en, ota suoraan kaikki voittoi tilille. Ö, käytän suurimman osalliset voitot ö, brändin rakentamiseen, brändin paranteluun, ö, kaikkeen mahdolliseen. Millaiset kulutustottumukset sinulla on, että niin kuin sanoit, että on tärkeää vähän niin kuin, että ei lähde sille mopokeuliin liikaa, mutta kuitenkin kun huomaa, että yrityksellä menee hyvin, niin se varmaan tuo tiettyä turvaa siihen omaan niin kuin rahan käyttämiseen, niin kalliita asioita ja flexat kavereille jollain jutuilla vai miten sä käytät rahaa? Öö, mä, en itse asiassa, en hirveästi osta mitään kallista, että tota, mä oon vähän semmoinen ihminen, että, että mulle riittää, tiedätkö, niin joku halvempikin juttu, että, että, jos mun pitää mennä vaikka syömään jonkun mun niin mulle se on ihan ok, että me mennään vaikka hakemaan hakea jostain sittarista joku patonki. Ei mua kiinnosta sillä. Mutta totta kai, jos, jos mulla on joku frendi, ketä haluaa vaikka mennä johonkin hienompaan paikkaa syömään, niin en, en mä ala sitä tuomitse. että mä oon vaan silleen, okei, okay, joo, mennään vaan. Että toi, toi, on sitä niin ns. vapautta, mitä siitä rahasta kuitenkin sit saa. Ja ö, sen takia mä oon just tehnytkin paljon duuneja. Että et mä pystyn ylipäätään säästämään rahaa, rakentaa brändiä paremmaksi. Mutta myös totta kai jotain tuommoista tehdä, mutta esim. Mitäköhän mä ostan? Mikähän Kalle ostas tältä vuodelta, mitä mä oon tehnyt? Öö, mä en oo ostanut varmaan kalliimpaa kuin Airpodit. Ja, okay. eli, niin kuin yks, Joo. Tuohon liittyen, kun sä sanoit, että suomalaiset on kateellista kansaa, niin todellakin on. Ja siis se, mitä me tutustuttiin sun viime kerralla, ennen niin tänään nauhoiteltiin, niin sanoinkin sulle, että tosi hieno huomata, että sulla on aidosti tosi nöyrä asenne, ja sä tykkäät nimenomaan tehdä, ei niinkään pelkästään rahan takia, vaan nimenomaan sen takia, että sä rakennat hienoa juttua. Yeah. Mutta sitten jos me päästään tuohon TikTokin maailmaan, jossa on vähän niin kuin, siellä näkyy tämä suomalainen kateus, ja varsinkin koska anonyyminä voi kommentoida, yeah. niin minkälaisia kommentteja sä saat, mulle tosi nopea, Mä oon kattonut jonkun verran sun videoita, mutta ilman sitäkin tulisi heti mieleen, että siellä varmaan sulle huudellaan tosi paljon ja voi olla, että porukka luulee, että taas joku tällainen fleksaava junnu tai niinku, tosi negatiivisiakin juttuja, niin minkälaisia kommentteja sä saat? Kiinnostaa kuulla. Siis tota, kommentteja tulee ihan laajasta laitaa. Totta kai on tosi paljon hyviäkin, että et mä lähes suoraan sanoa, että koko TikTokin kommenttisektion on niinku pelkkää huono, mutta sanotaan, että 90 prosenttia mun kom kommenteista on ehkä niinku huonoa. Et siellä just huudellaan, että joo, että kiertää veroja ja huijaa asiakkaita ja ö, mitä kaikkea muut mahdollista. Niin yrittää vaan painaa brändiarvoa alas, miten ikin niinku mahdollisesti pystyy. Mutta tota, se homma on se, että et ne, ketkä sitten oikeasti tykkää sit brändistä, niin ne ei jätä kommentteja. Et ne sitten painaa vaikka siitä tykkäystä tykkäys tai seurausnappia, mutta ne ei, ne ei jaksa nähdä sitä vaivaa, että ne lähtis kommentoimaan mitään. Että joo, jos joku tykkää tosi paljon, niin sinne saattaa kommentoida jotain hyvää, mutta mm. mut lähtökohtaisesti kaikki viha ja tommonen, niin ne, nehän vaan boostaa mua, koska vihakommentteja mä saan vaikka sata per video, niin tottakai totta kai niin se boostaa sitä mun videon tractionia paljon enemmän kuin se, että, että mä saisin vaikka kymmenen hyvää kommenttia. Mm. Niin tota, tässä voi heittää vähän Kiitoksia kaikille vihaajille, jotka vihaajille, <laughs> kommentoivat joka mun video, että et se vaan auttaa mua. Mä lupaan, että täälläkin on sellaisia, siis podcasteissahan niin kuin mielipiteitä herättävät aiheet on myös siitä hyviä, että Sulla on sellaisia niinku faneja, sitten sulla on aina niitä vihakuuntelijoita, niin tämä on hyvä, että siis joka jaksoa tulee aina sillä niinku, kyllä muakin kiinnostaa, jos mua ärsyttää joku tyyppi ja se on jossain podcastissa, niin mähän kuuntelen sen, Eaa. mua kiinnostaa vähän niinku omassa päässä alkaa niinku miettiä, että ei vitsi, kun oli ärsyttävä, niin tämä on hyvä, nyt sä voit lähettää terveiset just kaikille niille. Kyllä, jep, jep, just näin, siis miten sä, sä sanoit, että sä vähän niinku motivoidut niistä, mutta siis miten sä diilaat tuommoisten vihakommenttien kanssa, kun sä oot kuitenkin nuori kundi, ja musta tuntuu, että sitä vanhemmaksi tulee, niin ehkä sitä enemmän sä oot sinut itse kanssa. Mutta tulee nuorena, niin se, että mitä muut ajattelee ja sanoo sus, niin varmaan vaikuttaa aika paljon, niin vaikuttaako se sun? Se oli, se oli aluksi oikeasti tosi vaikea, että mä mietin tosi paljon, mitä muut ajattelee musta. Öö, mä saatoin poistaa kommentteja, kaikkea tuommoista, että tota, mitkä paino brändiarvoa alas, mua alas. Niin just tolle, Mut mitä enemmän sitä on sitten tehnyt, niin sit on tullut niinku enemmän fine sen kanssa, että et, et joo, että kaikki ei tykkää susta välttämättä ja ö, niinku, kaikki ei tykkää susta välttämättä ja, ja tota, tota, niin kaikki, kaik, kaikki ei tykkää. Niin, ja sä, sä oot ihan niinku ok sen kanssa, että kaikki, kaik, kaikki ei tykkää siitä. Joo, siis mä oon ihan, ihan fine sen kanssa, että ei siin siinä ei ole mitään, mitään mulle, mulle huonoa, et... Joo musta tuntuu, että me opittiin nauttia sijoituskästistä negatiivisista kommenteista heti, kun me huomattiin, että mitä enemmän me saadaan negatiivista kommentteja. Tai siis se, se viestä video, negatiiviset kommentit on parhaita. Niihin yhtyy jengi ihan törkeästi ja kohta siellä on 200 kommenttia. Ja se on aina ollut, että periaatteessa jos jengi on alkanut tappelee tai keksinyt jotain negatiivista jostain videolla esiintyvästä tyypistä jotain, niin ne on ollut ne aina suosituimmat. Se on tosi jännä, että meillä on niin paljon kivempi niin lähteä somessa mukaan niihin negatiivisiin juttuihin. Se on vähän tylsä homma, mutta sitten jos on jotain positiivista kivaa, siellä on muutama kommentti, että olipa hieno tai kivasti tehty video tai sanopa toi hyvin, mutta sitten jengi ei lähde niinku sinne vastailemaan tällaisia kommentteihin. Se on indikaattori siitä, että sä oot relevantti. Tai ainakin meille se oli siten, että mä muistan, kun me saatiin meidän eka vihakommentti. Öö, mä muistan missä, että varmaan TikTokissa. Ja sitten mä laitoin sit sen teemulle, että ei, että me saatiin eka vihakommentti, että tästä lähtee. Nyt, <laughs> nyt, nyt, nyt me aletaan saamaan sitä niin kuin traction, niin kuin sä sanois, tässä tilanteessa. Että me oltiin itse asiassa tyytyväisiä siihen. Tota, mä, mä otan paljon... Mä, mä teen paljon vihakommenteista TikTokke, koska lähtökohtaisesti kaikki somet tekee tätä kanssa, iltalehdet, kaikki tommoset. Ne etsii jonkun asian, mistä ihmiset vihaa, tai mitä ne vihaa, tai miskään ei ole tykätty, ja ne tekee siitä uutisartikkelin, koska viha on somessa paljon, niinku, tai niinku viha ja ei-tykättävyys on somessa paljon niinku, niinku trendikkäämpää. Mm. Tota, mm. mulla, mulla tulee ensin paljon kommenttia, että et joo, että vaikka nämä rhinestoneit lähtee tosi helposti. Ja sit mä haluan semmoisen kuitenkin kliinin vastauksen. En mä lähde niitä, tiiä, että sä haukkuu silleen, että joo, et sä et tiedä mistään mitään. Mä haluan semmoisen cleanin vastauksen. Smoothi. Mä, mä saatan kuvaa jonkun videon, missä mä sahan sahal tätä hupparia. Ja sit mä oon vaan silleen, että, että, joo, että no lähtiks. <laughs> tuota, yeah. Että tota, silleen. Noihin, noihin kommentteihin liittyen, niin yksi, mistä me puhuttiin Yksi kommentti, miten saat ehkä enemmän kuin mitään muuta on, että mikä on Y-tunnus? Eli varmaan liittyy siihen, että kun ne luvut on niin vaikuttavia, niin sitten moni miettii, että ne luvut on myös huijattu. Ja no Teemu ja minä itse asiassa kaikille kuuntelijoille tiedoksi, niin me nähtiin, sä näytit näitä lukuja yeah. meille ja me tietää, että ne on totta. Mutta avaa vähän tätä Y-tunnuskeissiä Ja pohjustuksena meille. mun mielestä, tai mun mielestä sä et ole ikinä avannut sun TikTokissa <coughs> tätä niin kuin hommaa. Joskus sä oot vastannut tähän, mutta mun mielestä se ei, se ei siinkään tullut. nyt sä saat kertoa. Tää kaikki on oottanut tätä, ketkä on siellä TikTokissa ollut mähissä. Joo, no tota, mulla ei, ei, ole y silleen, mulle ei ole mitään ongelmaa kertoa sitä, mutta se on ehkä vähän semmoinen henkilökohtainen juttu, että mä en halua just välttämättä Suomen kansalle, mikä on kateellista kansaa, kertoa kaikkia niin liikevaihtoja tälleen, koska jengi tietysti, vihaa. Sitten yksi, yksi, tärkeä pointti oli se, että, siellä yrityksen tiedoissa lukee tai luki nyt se on vaihdettu, luki mun ö, kotiosate. Et, ö, se on myös vähän semmoinen turvallisuusjuttu, että ei, ei tule semmoisia, että sä niinku, niinku pöllimään mua niinku mm. kotiovelle tai mitä, että ne näkee, että joo, toi tekee paljon rahaa, siltä on pakko olla arvokasta mukaan, vaikka mulla ei ole oikeasti mitään arvokasta mukaan. Mulla on puhelin, mikä on ehkä joku 500 maksaa. Et, tota, et sen, sen te voitte tulla pöllimään, mutta se, se, ei, tiiä, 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 se ei paljon auta, autatte ja rahallista tilannetta sitten kuitenkaan loppujen lopuksi. Joo. Niin. Eli, eli tämä on, niinku ennen kaikkea se, että sä haluat tavallaan tietynlaista yksityisyyttä turvata, niin siksi, että on niinku tätä kertonut, <coughs> niin vaikka porukat sitä aina haluaa. Oliko se vielä niinku salattukin tai löytääkö sitä? Siis sen löytää, jos osaa etsiä oikean niin. nimellä, mutta ö, se nimi on niin niinku erilainen, että sä et löydä sitä niinku perus -googlettamalla. Ja lisäksi mä haluan toi, toi luo sille brändille vähän semmoista mysteerisyyttä. Totta kai se voi olla osalta huonoa, mutta osalta hyvää, koska esim. sosiaalisessa mediassa toi on tosi hyvää, koska se niin luo semmoista mielenkiintoisuutta, että joo, vaikka 20 tyyppiä menee kommentoimaan johonkin jalliksi haastatteluun, että, että joo, että tämä ei kertaa veroja ja kaikkea. Tommost. Ja siis monihan luulee, että mulla on yritys Virossa, mutta tällä hetkellä mulla on yritys ihan Suomessa. Okei. Okay. Että tota, et sen, sen takia. Joo, Mä haluan kysyä koulun käynnistä, kun sulla on menestynyt yritys, niin kuin tässä on nyt monta kertaa sanottu, ja, ja sä oot niin kuin nuori kundi, niin mitä sä oot mieltä koulunkäynnistä? Niin koulun käynnistä? Haluatko sä käydä kouluja? Mitä mä oon mieltä koulun käynnistä? Mun mielestä yläaste, joo, totta kai käyt, sulla ei mitään niin hävittävää, siinä sä opit siellä paljon mä ei, o... ei, myöskään vaihtoehtoja. Nii, niin, sekin on vielä. Tuolta, nykyään hän tuli, nostettiin sitä pakkoa ikäraja vai mikä se on, että sun on pakko olla 18 vuotiaaseen asti, että sä et voi suoraan yläasteen jälkeen lähteä pois. Mun mielestä lukio on tosi hyvä. Öö, niin sä opit siellä paljon asioita, sä saat siellä uusia ystäviä öö, ja niin ylipäätään sä opit tietää niin itsestäsi enemmän, että millainen ihminen sä oot. Amist, öö, mä en nyt suoranaisesti öö, halua painaa amist alas, mutta mitä mä oon kuullut joltain tutuilta, että se amiksen opetus on vähän niin kuin, huonoa ja jos mä katsoin, että olitte olis oliko se joku koulutus joku öö, niin vastaavalle tai joku tuommoinen ketään vastuuskoulutuksesta, olis me ihan väärässä? Mm, olikohan se Suomen ekonomian kanssa jaksa voi, voi, voi olla, voi olla, Kyllä, paljon ihmistä, joka on ihan mahdollista, että joo, niin no varmasti. Mu joo. No mutta kuitenkin jotain sen, siihen päin, niin, öö, niin että se amik amiksen koulutustaso olisi vähän huonoa, että mutta totta kai sielläkin opitti tästä se enemmän, sä saat siellä uusi tuttui tälleen, tota, Mutta jos sä lähdet miettimään sillä, että et, kumpi todennäköisemmin ö, vaikka perustaa yrityksen ö, amistyyppi vai lukiolainen, niin mä, mä niinku väitän ja uskon siihen, että lukiolainen pystyy perustamaan kuitenkin niinku laadukkaamman yrityksen, koska sillä on parempi, parempi niinku tieto tosta, ö, parempi tieto yleisesti maailmasta ja miten maailma toimii ja tälleen. Mutta sitten mulla on taas huono puoli siinä, että lukios on semmoisia ai- aiheita tosi paljon, että missä ei ole mitään järkeä. Siellä on, sä joudut opiskelemaan jotain asioita, mitkä sua ei yhtään kiinnosta. Siellä on niitä pakollisia kursseja. Mä oon itsekään lukion ö, jotain ruotsia. Oliko se viisi kurssia pakollista? Mä en ikinä oppinut ruotsia. Mä en muista sieltä enää yhtään mitään. Mun mielestä tommoset pitäisi jättää pois, se pitäisi olla ehkä enemmän vapa niinku vapaampaa. Mutta jatko-opinto, niinku yliopisto ja tälleen, niin mun mielestä se on hyvä, jos, sä et, jos sulla ei ole mitään muuta. Se on tosi hyvä, jos sulla ei ole mitään tietoa, että mitä sä haluat lähteä tekemään. Totta kai sulla pitää olla niinku, se tutkinto, niinku, että et mitä sä lähdet, että lähdet sä vaikka ö, kauppikseen, lähdet sä oikeikseen mitä ikinä. Että sulla sinänsä pitää olla niinku tieto, mutta ei sekään tarkoita, että jos sä opiskele opiskelemaan oikeustieteet, että sä et vois vaikka aloittaa jotain IT-firmaa, koska totta kai siinä vaiheessa voit itse hoitaa kaikki sun ö, sopparit ja kaikki tommoset, että sun ei tarvitse palkkaa siihen hmm. ketään. Se on hyvä pohja. Itse asiassa on tosi paljon ihmisiä, ketkä on käynyt oikeiksi. Eikö ollut esimerkiksi? ja edes mennyt Charlie Munger, legendaarisen sijoittajan Warren Buffetti, Aisa Pari oli siis oikeustieteiden maisteri. Ja siis näitä on tosi paljon esimerkkejä, että ne on hyviä koulutuksia, just niin kuin sanoit, niin ihan sen pohjan kerryttämisen kannalta. Että yritysmaailmassa kauppis on aika itse, itsestään selvä, mutta myös oli hyvä, että nostit oikeiksi esille, koska sekään ei tarkoita, että sä oot asianajaja ne. Vaiossa. Niin, mutta siis minkä takia mä kysyn tuon kysymyksen, niin on se, että paljon niin puhutaan yrittäjien keskuudessa sitä, että kannattaako vaikka lukion jälkeen niin sit mennä yliopistoon tai ammattikorkeeseen, koska yeah. monet miettii, että jos sulla on vaikka yritysidea tai jotain, sä haluat lähteä tekemään selkeästi omaa bisnestä niin että sit se aika, minkä sä käyt yliopistossa, niin on tavallaan pois sen liiketoiminnan rakentamisesta. Niin se mua kiinnostaa, että niinku, haluatko sä vaikka mennä sitten jatko-opiskelemaan vai kasvattaa omaa yritystä? Tällä hetkellä mä haluan kasvattaa omaa yritystä, koska mä oon nähnyt jo sen potentiaalin, mikä siinä on. Mutta jos mulla ei olisi esimerkiksi ollut tätä Lazy ja ö, mikä, mitä muutka brändi, niin mä olisin todellakin ö, lähtenyt yliopistoon. Ja sitten jos yliopiston aikana mulla olisi tullut joku tämmöinen juttu, en mä nyt totta kai olisi heti lähtenyt pois yliopistosta, mä olisin testannut sitä siinä ohella, mutta jos mä olisin huomannut siinä ohella, että se on toimiva idea ja sillä saadaan myyntiin, niin siinä vaiheessa olisi ehkä mahdollisesti ollut sillä, että mä olisin dropoutannut, jos mulle ei olisi aika riittänyt. Hmm. Okei. Okay. Ja itse asiassa se yksi asia, mitä mä oon kuullut, sä sanoit Amiksesta, mä en ole ihan varma, sä varmaan tarkoitit sitä niin kuin yläasteen, siis ammattikouluun, mutta ammattikorkeakouluissa on ainakin sellainen, mitä on kuullut, jos vertaa vähän yliopistoa, että osa mun tutuista on sanonut niin kuin kokemuksen pohjalta, että tietyissä ammattikorkeakouluissa on tällaista niin kuin opetuksessa ehkä laiskuutta, että siellä ei niin kuin olla, tai siellä ollaan vähän välinpitämättömämpiä sen opetuksen kanssa, mutta siihen mulla ei nyt ole itsellä niin vahvaa kokemusta, mä en sen enempää sano, mutta ehkä voi olla, että tämä oli se juttu, mistä me juteltiinkin yhdessä jaksossa niin, voi asiantuntijan olla. kautta. Joo, joo, kyllä. Mä luulen, että se johtuu siitä, että kun opettajat on virassa tosi usein, mm -hmm. niin niillä on tosi vaikea antaa potkuja, niin niille tulee vähän semmoinen motivaation puuteet, että niitä ei oikein kiinnosta, Et mä en voisi saada tästä potkui, miksi mä ylipäätään panostaisin tähän, mm. mä saan koko ajan joka kuukausi sen tietyn rahan ja niin just to, ehkä tuommoiset ihmiset, niin ne on just niitä, ketkä laittaa niitä vihakommentteja, ketkä on niin kyllästänyt siihen omaan juttuun, omaan työhön ja tota, just vaan elää siinä oravan pyörässä eikä yritä edes mitenkään itse parantaa itseänsä. No niin. Ja vika, vika <laughs> mitä mä mietin, nyt, kun selvisi, että virkamiehillä on biifileisiä no kanssa. Niin, <laughs> äh, Hieno statement tähän loppuun. Jos se, jos se, ei ole välttämättä nyt ainakaan niin kuin yliopisto, niin mitä sä haluat tehdä tulevaisuudessa? Onko se leisen, onko se, onko se, jotain muuta? Onko se jotain visio tähän? <laughs> no, me pyöritään lähinnä niin leisediä niin di vaatebrändinä, mutta um, mä oon suunnitellut, että tämän ohelle tehdään vähän Red Bullin tyyliä. Meillä on esim. festari, mitä me ollaan rakentamassa tällä hetkellä. Meillä on siihen ö, eka ja luultavasti viimeinen rahoituskierros tällä hetkellä menossa. Mä voin jossain vaiheessa ehkä jopa pitsaa teille sen idean, mutta, no niin. mutta tota, ö, se on ihan iso iso juttu tällä hetkellä, mitä me ollaan rakentamassa ja sitten kaikkea muuta, mitä me pystytään tätä ympärille tekemään. Mutta jos tämä brändi kuolee jossain vaiheessa, niin tota, kyllä mä, kyl mä lähden jotain uutta, uutta tekemään, uutta, niinku ehkä jopa en, en, en välttämättä vaatebrändiä, mutta jotain uutta lähen tekee. Koska kuitenkin se oppi, mitä tästä on saanut, niin se on ihan turha heittää hukkaan tosta, vaan noi, koska yksi, yksi brändi menee nurin. Se pitää mm -hmm. vain niinku pyörittää sitä niin kauan, että siitä tulee yksi toimiva. Joo, hyvä asia. Meillä on, meillä on vika klassikkokysseli jäljellä. Ennen klassikkokysseliä nopeasti nosto tähän vielä, joka on kaupallisessa yhteistyössä Nextorin kanssa. Ollaan puhuttu paljon nyt oppimisesta ja Ennen kaikkea siitä, että sä oot itse opiskellut Joo. netistä ja näin poispäin. Yksi, mikä me ollaan kevinin kanssa huomattu ihan törkeän käteväksi, esimerkiksi ennen aina sijoituskästi vierasta, ja suurimmalla osalla on kirja joko urastaan tai sitten siitä aiheesta, mistä hän puhuu mistä he on kiinnostuneita, niin me ollaan Nextorista luettu siis aiheeseen liittyvä kirja, opiskeltu sitä kautta, valmistauduttu jaksoa ja meillä on kuunneltu itse asiassa. Nimenomaan. Niin kuunneltu, mä oon sanonut luettu. Ja meillä on siis Nextdoorin 45 päivää ilmaista kuunteluaikaa ja meidän kuvauksessa on linkki, niin se etukande ei ehdottomasti käydä nappaa haltuun, mutta Juuri. nyt pidemmittä puhetta, niin meidän klassikko kysymys, eli on niin mielipide kryptovaluutoista. Mielipide kryptovaluutoista. Mun mielestä ne on mielenkiintoisia. Hyvin jos sä osaat niitä, o, tiedät niistä jotain. Esimerkiksi mulla tulee nyt heti mieleen Henry Affleck, se selitti sen TikTokissa tosi ö, niinku, mun mielestä selkeästi, että miksi sä luulee, että ne niinku, nousee mm. ja tälleen. Mutta jos et sä tiedä niistä mitään tai sulle ei ole niinku, halu oppia niistä mitään, niin mä en lähtisi sijoittamaan niihin, koska ne on kuitenkin vähän semmoista uhkapelaamista. Että kyllä mulla on, esim, mulla on ö, walletissa, mulla on bitcoini ollut, on varmaan vieläkin vähän, mulla oli ollut dogecoini, ethereumi, vähän kaikkea tuommoista. Niin tota, jos sä tiedät niistä jotain, niin osta. Jos sä uskot siihen, osta. Jos sä et tiedä niistä mitään, niin älä, älä tota... niin jos sä et tiedä niistä mitään, etkä halua oppia niistä mitään, niin älä, älä osta. Koska mm. se on kuitenkin uhkapelaamista. Vähän niin kuin osakkeetkin. Joo. Paitsi että osakkeet, pienikorjaus, nyt sä niin oot olks... meitä tämän vaatetuksen <hä> suhteen, niin osakkeet ei ole uhkapelaamista. Ei ole. Se, se on, se on, se mutta on. se vaatii yhden jutun, eli muistakaa hajauttaa omistukset, niin pitkä lyöksy on osakkeet ja uhkapelaamista. Vaikka se on silleen, että jos yksittäistä osaketta lähtee bongaan, niin siinä on ehkä riskit vähän koholla, mutta. Joo, Just mun piti ne... nostaa vielä, että Henry Affleckin kirja Nextora, se on niin ihan törkeän kova kirja. Teemu on hypettänyt sitä ihan sikana, kandeja käydään se linkissä siellä <laughs> <luvoksissa>. <laughs> Tällä... Mutta kiitos Onni, tämä oli tosi, tosi makeeta ja hauska saada tuommoinen niin kuin nuori tekijä tänne Studioon. Kiitos, että mä sain tulla teille. Kiitos ehdottomasti. Todellakin, ja kiitos rakkaat katsojat ja kuuntelijat, olitte te täällä monenettä kertaa tahansa. Muistakaa tilata, se on ainoa mitä me teiltä pyydetään, eli yli 80 prosenttia YouTuben puolella meidän kuuntelijoista ei tilaa meitä, jos sä oot yksi näistä 80 prosentista. Klikkaa tilausnappia. Se on ilmasta ja se ei saa meitä ihan sikana. Ei tarvitse tähän muuta. Kiitos ja nähdään kuullaan ensi kerralla. Moikka Alright.